Onni, tuu siivoamaan sun jälkes. Onni! Mitä sä teet? Palkuu joulupukille. Onni! Mitä te oikein teet? Me tehdään joulupukille polkua, kun täällä ei ole enää lunta. Et tekin aina vaan puhutte, että joten pitäisi tehdä, mutta sitten ette ikinä tee. Ja nyt me sitten tehdään. Niin just. Ilmaston lämpenemisen vuoksi Pohjolan ainutlaatuinen luonto uhkaa kadota kokonaan. Jo kahtena viime vuonna Saimaan ja Itämeren norpat eivät ole voineet rakentaa pesiä poikasilleen, sillä lunta ei ole ollut tarpeeksi. Ilmaston lämpenemisestä johtuen metsä nousee ylemmäs, mikä taas johtaa tunturien katoamiseen. Tunturien katoaminen aiheuttaa tuntureilla elävien lintujen, kasvien ja naalien menehtymisen.